Ja sitten taas vähän tämmöinen karumpi, mutta sitäkin tärkeämpi kirja. Alviina Alametsä ja Linda-Maria Roineen Koulumustelmat on kirja, joka käsittelee koulukiusaamista, eli siis kouluväkivaltaa, sitä miten sitä voitaisiin ehkäistä ja sitä mitä se aiheuttaa ihmisille. Tämän kirjan alaotsikkokin on Kiusaaminen on väkivaltaa, ja tämä lähtee nimenomaan siitä, että koulukiusaaminen on vähättelevä termi, jota ei tulisi käyttää, koska kyse on henkisestä ja fyysisestä väkivallasta, joihin pitäisi puuttua tiukemmin. Sitä pitäisi ilmoittaa enemmän poliisille, jos on aihe, että siihen pitäisi ylipäätään opettajien ja muiden aikuisten puuttua voimakkaammin, ja muita vastaavia epäkohtia tässä puidaan. Tässä yhdistävänä tekijänä alussa on Jokelan koulusurmat. Alametsä oli siellä oppilaana silloin, kun Pekka ja Erik Auvinen teki nämä murhat. Ja sitten taas Roine fanitti Pekka ja Erik Auvista pitkään, koska se halusi myös omalla kohdallaan olla kouluampuja, koska se koki, että se on ainoa tapa saada se oma koulukiusaaminen loppuun. Ja sitten siinä käydään vähän niiden tuntoja tämän asian ympärillä niistä ajoista tähän päivään. Ja sitten siirrytään siihen puheeseen enemmän tämän päivän kiusaamisen ympärillä tai sen ympärillä, että mitä sillä voisi tehdä ja muuta tämmöistä. Mutta tässä on silti vahvasti läsnä ne henkilökohtaiset kokemukset. Joten tämä on autobiografinen tietokirja tai jotain, koska tässä käsitellään kuitenkin ihan faktatietoa myös kouluväkivallasta. Tässä on erinäisiä anekdootteja erinäisistä haastatteluista ja tutkimuksista. Sitten siellä on tosi jäätävääkin kamaa, esimerkiksi missä opettajat ja rehtorit vähättelee näitä kiusattuja oppilaita ja siihen puuttumista ja muuta, mikä valitettavasti vaikeuttaa sitä tosi paljon. Ylipäätään vanhemmilla on paljon tämmöisiä asenteita. Tässä käydään muitakin sekä niitä asioita, mitä on tehty, mitä voisi tehdä vielä paremmin, muuta tämmöistä. Käsitellään vähän kiva koulusysteemiä, sitä, että miten voi olla vaan niin kuin kiusausta pahentavaa se, että laitetaan kiusattu ja kiusaaja sovittelutilanteeseen, jossa kiusaaja kuitenkin yleensä on siinä niskan päällä. Ja sitten kuitenkin tämmöinen sovittelu myös aiheuttaa sen, että ihan kun taas niin kuin molempien syytä, vaikka se kiusaajahan sinun syyliin, eikä ikinä uhri. Ja muuta tämmöistä. Käsitellään toki sitten niin kuin näitä monimutkaisempiakin juttuja, missä joku on sekä uhri että kiusaaja eri henkilöitä kohtaan ja muuta tämmöistä. Käsitellään sitä, että minkä takia joku sitten rupeaa tekemään kouluväkivaltaa kanssa oppilailleen. Käsitellään sitä, että mitä se tekee niille uhreille. Sitten puhutaan siitä, että millaista on kohdata tai mieluummin ei kohdata näitä kiusaajia myöhemmin elämässä ja muuta vastaavaa. Tämä on kaiken kaikkiaan erittäin tarkkaan harkittu, erittäin tiukka paketti tämän aiheen ympärillä. Erittäin tarpeellinen kirja, kuten tässäkin nähdään. Monet aikuiset, etenkin henkilökunta kouluissa, saattaa vähätellä tätä. Toki on hyviä opettajia, on hyviä rehtoreita, jotka puuttuu näihin, mutta valitettavasti se, että se on yksikin, joka katsoo tätä hommaa läpi sormien, niin pahentaa sitä tilannetta tosi monelle. Valitettavasti, kuten tässä myös käy ilmi, syitä siihen, että opettajat ei puutu näihin kiusaamisiin, saattaa olla esimerkiksi se, että jos sä teet siitä jonkun ilmoituksen, se on sun vastuulla. Sitten hoitaa sitä asiaa eteenpäin, mutta ei sulla anneta siihen kuitenkaan lisää resursseja, ei lisää työtunteja. Ja sitten kun opettajat on muutenkin venytetty niin kireelle, niin eihän siitä tuu mitään. Ja sitten siinä on kaiken näköistä tosi ikävää meininkiä, tosi monimutkaista systeemiä, että mitkä vaikuttaa mihinkin. Käytännössä koulujen resurssipula näkyy tässäkin asiassa. Resursseja pitäisi nostaa, eikä vaan leikata, eduskuntavaalit tulee, mieti ketä äänestät. Mitään huonoa sanottavaa mulla käytännössä tästä ei oo. Tämä on erittäin tarpeellinen kirja. Roine on kirjoittanut tämän yhdessä Alametsän kanssa, mutta tämä on mun mielestä tietyllä tavalla suoraa temaattista jatkoa niille Roineen kahdelle aikaisemmalle kirjalle. Ja mun mielestä yhdessä nämä kolme muodostaa yhden nykypäivän tärkeimmistä kotimaisista kirjatrilogioista, jota ei valitettavasti ole ihan kauheasti rumutettu missään,
vaikka nämä on todella todella tärkeitä, mun mielestä nämä pitäisi olla niin kuin kaikille yläasteen lukios amiksessa luettavista tai vähintään niin kuin lukudiplomissa. Ja tämä on mun mielestä taas tärkeä muistutus siitä, että tämä kouluväkivalta-asia ei ole mennyt mihinkään, tai se ei ole kadonnut, en mä tiedä, voiko se ikinä kadota kokonaan, mutta pystytään aikuisina tekemään enemmän sen eteen, että sitä pystyttäisiin kitkeen paremmin, mutta valitettavasti se vaatii meiltä sitä, että myös tehdään usein monia ikäviä ratkaisuja tai laitetaan niin kuin päämme alttiiksi sille, että tulee runtuu ja saa kaikennäköistä ikävää kommenttia sun muuta, mutta se pitäisi silti tehdä, koska tässä on kyse kuitenkin niin kuin lasten, nuorten lapsuudesta ja nuoruudesta, tulevaisuudesta, henkisistä kasvuedellytyksistä, fyysisistä kasvuedellytyksistä. On tutkittu juttu, että tämmöiset pitkät stressitilat vaikuttaa negatiivisesti sun elimistöön ja sitä kautta niin kuin kirjaimellisesti lyhentää sun elinikää pidemmän päälle, jos asiat on tosi huonosti. Ja se on myös yhteiskunnan ongelma, koska sitten nämä kiusatut saattaa päätyä aikaisemmin esimerkiksi työkyvyttömyyseläkkeelle tai muuta, puhumattakaan sitten siitä henkisestä kärsimyksestä, jos päädytään vaikka itsemurhaan tai sitten valitettavasti niin kuin koulusurmiin, kuten näissä joissain ääritapauksissa on käynyt. Koska nämä asiat voi pahimmassa tapauksessa kulkea sun mukana koko elämän, traumatisoida sut tosi pahasti. Mun mummoni esimerkiksi muisti vielä niin kuin yli 80-vuotiaana kertoo mulle siitä, että millaista oli, kun hän oli evakko sotalapsi. Ja sit muut lapset tuli pihalla katteleen ja sanoi, että tollanen kun se evakko nyt on, että sehän näyttää melkein ihmiseltä. Ja nämä asenteet ja jutut tulee aikuisilta, ne tulee vanhemmilta, ne tulee muista aikuisten jutuista. Niin meidän pitäisi olla myös tarkkana sen suhteen, että me ei anneta niille lapsille, nuorille vääränlaisia esimerkkejä, että me ei vähätellä vähemmistöjä tai toisten ulkonäköä tai muuta, mutta valitettavasti aikuiset tekee sitä, joten tämä aiheuttaa tietysti myös työpaikkakiusaamista tai muita tämmöisiä vastaavia, joita tässä kirjassa myös sivutaan. Mutta kokonaisuutena mun mielestä tämä on todella todella tärkeä kirja, kaikkien pitäisi lukea tämä, eikä mun kannata taas kerran tuhlata enempää aikaa tästä jauhamiseen, enkä se ole tullut selväksi, että mistä tässä kirjassa on kyse. Ja nyt on sun vastuulla mennä lukemaan tämä kirja, ja jos et tee sitä, niin yritä ainakin ensi kerralla mahdollisuuksien mukaan puuttua näihin kouluväkivaltatilanteisiin, jos niitä tulee vastaan. Siinä määrin, kun se on mahdollista, varmasti on jotain, mitä sä voit tehdä niiden uhrien hyväksi, joten toimi, koska se saattaa oikeasti pelastaa henkiä.